Ja minä olen haastattelija Martti Montonen Haminasta. No sinä kerrot nyt sitten elämäsi tarina. Olen syntynyt Sippolassa 18.11.08. Jos luoja antaa mulle elinpäiviä vielä runsaat puoli vuotta, niin minä täytän 90 vuotta. Ja siihen on todella monenlaista mahtunut. Minun elämäni kytkeytyy tänne Kymenlaaksoon. Olen syntynyt Sippolassa. Isäni oli siellä kansanopiston johtajana. Vuonna 14 muutimme Miehikkälään. Isä oli siellä Miehikkälän seurakunnan kirkkoherra. Siellä elettiin onnellista lapsuutta, mutta niin valitettava vähän aikaa. Sillä isäni kuoli jo 17. lokakuun 6. päivä. Sieltä lähdettiin pappilasta kuin kadotetusta paratiisista. Äitini oli turkulaisia, muutimme Turkuun. Siellä kävin Turun lyseon, tulin ylioppilaksi 27. Äitini oli syvästi uskonnollinen ihminen ja hänen viitoittamaa tietään kuljin teologiseen tiedekuntaan. Luin lukuni loppuun vuonna 1931 ja minut vihittiin papiksi Viipurissa marraskuun 2. päivä 1932. Siinä lukujen välillä kävin RUK:n, olin kurssilla 22 ja sain siellä siis upseerikoulutuksen. Minun elämäni onnellisimpia asioita on se, että kun ensimmäisessä virassani olin tuolla Rantasalmen iäkkään kirkkoherran apulaisena, työtä ja vastuuta oli nuorelle miehelle, niin minusta tuntui liian paljon. Sitten eräänä päivänä puhelin soi. Täällä puhuu assessori Lauri Helle, vanhastaan perhetuttu Haminasta. Assessori Helle soitti minulle Rantasalmelle ja hän kertoi yllättävän uutisen tai oikeastaan tarjouksen. Lähtisitkö tuonne Raaseutu-papiksi Suistamolle? Minä olin hyvin työläytynyt siihen kanslian kiireeseen ja kaikkeen, mitä siellä oli vastuuta. Ja vastaus oli valmis. Kyllä lähden. Jolloin Helle jatkoi. Oikeastaan eilen me sen jo päätimme. Silloin ei apupappi paljon saanut itse sanella, minne hänet määrättiin, mutta oli todella elämäni onnellisimpia asioita, että pääsin sinne Raaseutu-papiksi keskelle kalevaista kulttuuria ja Suistamon suuria saloja. Tilanne oli sikäli erikoinen, että Suistamon asukkaista, heitä oli noin 8000, 2/3 oli ortodokseja, 1/3 luterilaisia, mutta ei siellä mitään kireitä tilanteita ollut. Hyvin tulimme toimeen. Aivan äskettäin olen jostakin kuullut tai lukenut sellaisen erikoisen tiedon, että Raaseutu-papeiksi mielellään järjestettiin nuoria reserviupseereita. Se oli hyvä silloin, kun olit koulussa. No niin. Ja tässä oli ihan sellainen maanpuolustuksellinen näköala tai tarkoitus, joka oli meiltä täysin salassa, mutta nyt kun sen kuulin tämän tiedon, siitä ei kuukautta paria enempää, kun kuulin tämän asian. Rupesin mielessäni miettimään, niin näinhän se juuri oli. Aivan. Upseereita pitkin itärajaa Raaseutu-pappeina. Tämä merkitsi sitä, että kun YH alkoi 1939, niin sain määräyksen erillinen pataljoona 9 joukkuejohtajaksi Suistamolaiskomppaniaan. Se oli jalkaväkikomppania sinne joukkuejohtajaksi. Pitkärantaan me menimme. Oli erikoista, että ensimmäinen yö Pitkärannassa, jossa pataljoona muodostettiin, ensimmäinen yö oli rauhaton. Keskellä yötä venäläiset koneet lenti Pitkärannan yllä ja tuli ilmahälytys. Silloin mulle tuli sellainen tunne, että sotahan tästä tulee ja minä aamulla soitin
Kuistamolle. Siellä oli meidän ensimmäinen kotimme. Meillä oli 3 lasta. Vaimolleni käsky nyt Suistamolta lapset mukaan ja Turkuun. Näin on tehtävä ja hän totteli sitä, sinne jäi meidän kotimme ja hyvä, että asia järjestyi näin, sillä edessähän oli sota. 39. Tämä liittyy hyvin merkillinen vaihe tähän minulle henkilökohtaisesti. Kun olin ollut siellä YH:ssa kuukauden verran, niin yllättäen minun virkani otettiin minulta pois. Ja niin minä sieltä ajoin rajalta Uomalta Suistamolle ja luovutin virkani pois. Palkka loppui siihen paikkaan. Ja nyt satuin tietämään, että ei näin olisi saanut tehdä. Mitään työsuhdetta ei olisi saanut tämän takia katkaista, mutta minun kohdalla tehtiin näin. No mistä se johtuu? Sitähän minä en tänäkään päivänä tiedä, mistä se johtuu. Yllättävä se vaan oli. Ja kun meni virkaani luovuttamaan seuraajalle, niin tapasin siellä divisioonan pastorin Helle Ervian ja kerroin hänelle tämän. Hän ihmetteli kovasti tätä, että miksi näin on tehty. Ja muutaman päivän päästä tulee mulle pataljoonaan sinne Uomalle tulee käsky Leikkonen kotiutettava viipymättä. Meidän pataljoonan komentaamme Mauri Malkamäki ei pitänyt tästä tiedosta. Ja muuttaakseen tilanteen hän nimittiinkin minut pataljoonan pastoriksi. Olihan siellä pappi ennestäänkin jo 2, ortodoksipappi ja luterilainen pappi. Pataljoonan enemmistö oli ortodokseja. Joo. Mutta kun yhden päivän ehdin olla pataljoonan pastorina, pidin iltahartauden omassa kompaniassamme ja päätin sen tällaiseen tietoon. Jos sota syttyy, minä tulen takaisin. Ja kun sota syttyi, niin minähän menin takaisin pataljoonaan. En löytänytkään enää sitä sieltä Uomalta, vaan täällä Tolvajärven suunnalla pohjoisemmassa oli tilanne hyvin huolestuttava. Pataljoona me siirrettiin sinne kiireellä ja löysin pataljoonan komentajan Tolvajärven kylän Liepeeltä Venäjällä ja ne oli tullut jo 50 kilometriä kohti länttä. Se oli paha juttu. Se oli paha juttu. Kun ilmoittauduin Mauri Malkamäelle, hän kysyi, ilmoittaudutteko pappina vai upseerina. Upseerina, tervetuloa. Ja siitä alkoi minun talvisotani. Kuulehan nyt, minä olen kirjoittanut talvisodastani kirjan Tolvajärveltä Kollaajoelle. Minä luin sen. Ajaa. On hyvä kirja. No se on, siitä on 2 painosta otettu, mutta se on jo ajat sitten loppuun myyty. Ja nyt ajattelen, että se on pitkä tarina minun talvisotani. Ja kun se on tuossa kirjassa kerrottuna kaikkia, niin sitä on minusta turha toistaa. No, minä sain kirjastosta sen kirjan ja tässä kuukausi sitten ja luin sen ja hyvin mielenkiintoinen kirja. No, sitten sinä olit talvisodassa, niin olit siellä Uomalla ja siellä. Minä olin Tolvajärvellä. Tolvajärvellä, joo. Ja minun tarvitsen siinä kompaniassa oli sellainen, että 12. päivä oli tämä Tolvajärven kuuluisa taistelu. Ja meidän kompanian päällikkömme ja pataljoonan komentaja molemmat pantiin syrjään, niin se ei mennyt oikein niiden kohdalla niin kuin olisi pitänyt. Joulukuun 12. Niin. Joo. Mutta sitten meidän kompaniassa, minä olin toisen joukkueen johtaja, ensimmäisen joukkueen johtajasta tehtiin kompanian päällikkö, hän oli mua vanhempi, hän oli luutantti, minä olin vänrikki. Hän ehti olla siinä komppanian päällikkönä 10 päivää. Ja hän sairastui vaikeasti keuhkokuumeeseen ja oli poissa 2 sairaalassa. Ja minut määrättiin komppanian päälliköksi ja olin sitten komppanian päällikkönä tammikuun 22. päivään, jolloin tämä
luutnantti Blomqvist tuli yksikköön takaisin. Hän ehti olla yhden päivän siellä komppanian päällikkönä, kun hän kaatui. Minä olin jälleen komppanian päällikkö, kunnes sitten 12. maaliskuuta rauhanaattopäivänä meillä oli hyvin raskas taistelu. Meidät korpian myöten komennettiin vaeltamaan semmoinen korpivaellus tuonne Kollalle. Ja sillä matkalla komppanista kaatui 16 miestä. Se oli hyvin raskas matka. Ja itsekin haavoituin silloin 12. päivä. Oli jollakin tavoin raskasta se, että miehiä, joihin olin kiintynyt niin paljon, se lopputaival vei. Sikäli minun kohdallani oli tämä matka mielenkiintoinen. Sain vetää koko pataljoonaa sinne korpien läpi, kun minä tunsin maasto. Ne oli minun vanhoja erämaisemiani. Joo. Minä olin raisutupattuna siellä kesäisin nimenomaan, kuljin tässä suuria saloja. Meidän piti jonnekin kämpälle löytää tiemme lähellä Kollaata. Ja kämpää ei ollut kartassa, mutta minä tiesin, missä se on. Ja vähän ne epäili, että osataanko täällä korvessa perille. Juho Pössi sitten, minä Mannerheimin ritari, oli naapurikomppanian päällikkö. Ja minä sanoin, että meillä on matkaa sinne vielä 8 kilometriä. Sitten kun oli hiihdetty jo se, hänen mielestään 8 kilometriä, hän tuli mulle sanomaan, että missä se kämppä oikein on. Teki kyseenalaiseksi koko minun paikallistuntemukseni. Minä sanon, että minä tunnen nämä erämaat kuin oman taskun, ja 1,5 kilometrin päässä siellä mettässä se kämppä löytyi, ja sieltä sitten jatkui meidän matkamme tappeluineen. No te olitte sitten siellä, kun tuli rauha. Maaliskuun 13. päivä. Siellähän kävi paljonkin sillä matkalla. Me jätiin mottiin siinä lähellä Kollaata. Joo. Venäläiset joka puolella, ja siihen mottiin jäi myöskin 3 venäläistä kenttäkeittiötä. Ja yksi toimellinen väepeli räjäytti ne kenttäkeittiöt, ja hersyynipuurot oli pitkin hankia. Mutta kun ne ruoka loppui, niin pojat sitä räjäytettyä puuroa sieltä keräivät. Mutta minä en sitä syönyt. No niin. Ja oltiin motissa, mutta sitten 12. päivä illalla meitä oli siellä 2 teltallista haavoittuneita, ja kaatuneet oli siellä aukealla jossakin. Illalla saatiin motti puhkaistua sinne Kollaan suuntaan, mutta meitä haavoittuneita lähdettiin vasta 13. päivä aamulla kuljettamaan sinne Kollaalle. Kun oltiin lähellä Kollaan kiinteitä asemia, niin sieltä tuli tieto. Kello 11 tulee rauha. Muistan vilkaisseni kelloa, se oli 20:11 ja täysrähinä päällä. Joo. Saimme siihen lähelle keskitystä vielä, mutta ei siinä haavoittuneita tullut. Ja sitten sieltä kenttäsairaalaan, joka oli Suistamon kunnalliskodissa, sieltä sitten Varkauteen, ja toukokuulla pääsi jo yksikköön takaisin ja kesäkuussa siviili. No mitäs sitten se 40, se välirauha, kun oli linnoitustyöt, niin missä sinä vietit silloin? Oli. Minä 41 alkoi sitten uudelleen sota. No minä olin vähän aikaa siirtoväen pappina arkkipiispa Kailan komennon alla, mutta sitten minä sain määräyksen, tai minut otettiin linnoitustyömaan papiksi. Toimialanani oli Miehikkälän ja Luumäen alueella olevat linnoitustyömaat. Ja siellä joku kysyi sitten meidän työnantajaltamme eräältä Everstiltä, että kuinka teidän kannattaa näin pitää hyvää huolta ja sieluhoitoa suorittaa täällä linnoitustyömailla, niin vastaus oli hyvin erikoinen. Se työmaa, jolla pappi vierailee illalla, on aamulla työkuntoinen. Muuten saattaisi olla ikkunat rikki ja vähän muutenkin miehet. Joo, kyllä. Se oli vähän tätä, mutta näin he sen laski, ja minä uskon, että asia oli juuri näin. Joo, se oli valtava työmaa.
suurin työmaa, mitä Suomessa koskaan on ollut. No niin. 33 000 ihmistä oli töissä. Sillä alueella, jolla minä liikuin, joka ilta jossakin nukuin kämpän nurkassa ja sitä oli tämmöiseen kenttämajoitukseen tottunut, niin se oli olla helppoa olla. Eikä tarvinnut pelätä, että tulee rana. No sitten kun alkoi jatkosota, niin minne se joudut sitten? Minun perheeni oli Turussa, joka oli tuttu paikka ennestään ja minun sisareni koti oli siellä. Mulla oli määräys sinne ja sain tehtäväkseni komppanian päällikkönä toimia jalkaväkirykmentti 14 neljännen komppanian päällikkönä. Mulla oli sotilaspassissakin, että komppanian päälliköksi. Se oli hyvin mielenkiintoinen tarina koko minun jatkosotani. Kun 17. päivä kesäkuuta 1941 olin, niin minä olin silloin sitten jo luutnantti, olin Turussa, siellä muodostettiin tämä rykmentti, niin me vähän ihmettelimme, kun me olimme yhäti vaan siellä perustamispaikassa useampia päiviä ja kaikki muut oli jonnekin siirretty rajan tuntumaan. 21. päivä kesäkuuta oli mukaan lastausharjoitus. Turun satamassa paljon laivoja ja niihin me lastauduimme sitten. Minun komppaniani oli Jänsärki ja Tarmossa tässä kuuluisassa laivassa. Kyllä. Ja sitten sitä vähän vierastettiin, kun meille annettiin tuliannokset mukaan, että mihin me nyt mennään. Harjoitellaan niin. Sodasta ei tietoakaan ja meillä on kovat panokset mukana, niin. Niin, joka miehellä. Joo. Ja ilmatorjuntakonekivääri siellä valmiina kannella. Ja no sitten tuli tieto, että yövytään laivoissa. Minäkin jonnekin soppeen oikasin itten ja ihmettelin sitten kesken unta, niin miten tämä peti näin keinuun. Nousen ylös, niin ollaan merellä. Joo. Minä etin kapteenin esiin, että minnekäs nyt. Niin hän sanoi, että kello 3 Saksa on hyökännyt itään. Kello 4 me lähdimme Turun satamasta ja nyt mennään Maarianhaminaan. Länteen päin. Tarmo oli ensimmäisenä tässä laiva saattuessa. Kaunis kesäinen tyyni päivä. Mutta sitten yhtäkkiä sieltä mereltä päin tulee meitä vastaan merivartiovene. Siinä on pari merivartijaa, ne pysäyttää Tarmon ja miehet huutaa, että tuolla edessä on Väinämöinen ja Ilmarinen ja venäläinen on pommittanut niitä. Silloin me otimme pressun pois ja niitä ja konekivärin päältä. Joo. Ja oltiin vähän totisia poikia. Maarianhaminassa oltiin kello 11. Tarmo oli ensimmäisenä satamassa ja pikamarssia lähdimme. Koko Maarianhamina oli liikkeellä, mutta ei ne olleet ollenkaan innostuneita koko tähän meidän tuloon. Ja me lauloimme, ja se olla, niin sota oli kauhea. Ja ne ei ollut oikein ystävällisiä ne katseet, joita me saimme. Pikamarssissa menimme Hammarundaan nimiseen paikkaan ja saatiin merkillinen tieto. Maarianhaminassa oli Venäjän konsulaatti, jossa oli virkailijoita 65 miestä. Venäläisiä. Joo. No niiden tehtävähän oli hyvin selvä. Tiedustella, missä on maihin noussut paras suorittaa muuta sellaista. Mm. Ja venäläisillä oli valmis suunnitelma miehittää Ahvenanmaa. Mutta niille tuli sillä omalla tahollaan niin kiire, että se Ahvenanmaa jäi meidän haltuun. Ne lähti lätkimään. Niin, nämä venäläiset. Joo. Siellä oltiin sitten kaikessa rauhassa, siellä Hammarundassa rykmentti oli hajallaan pitkin Ahvenanmaan rannikoita. Juhannuksen maissa Turkua pommitettiin kovasti, vanha linnakin sai osumaan. Ja erään minunkin komppanian miehen äiti kuoli siinä pommituksessa. Sieltä tultiin se 5. päivä, heinäkuuta lähdettiin. Tuleeko tästä vielä pitkä tarina? Ei, tämä on oikein hyvä.
Mä katson vaan välillä, että mä käännän kohta kaset. Tämä on oikein hyvä. No niin. Erittäin ainutlaatuinen. Viides päivä heinäkuuta lähdimme Marjahaminasta mantereelle. Sinne oli tullut rannikko tykistöä sitten jo meidän tilalle. Ja niin venäläinenkin tiesi sen, mitä me touhutaan. Ne pudotti edellisenä yönä laivaväylälle laskuvarjomiinoja. Ja kun me tulimme sitten laivalla saattua sieltä Mariehamnista, niin meidän edellä oli trollarit, jotka löysi 27 miinaa siltä väylältä. Joo, no kovaa niin. Ei. Turussa oltiin yksi yö ja sitten lähdettiin Riihimäelle päämään reserviksi. Siellä sattui monenlaista. Mulla oli Jehovan todistaja kokkina, kun hän ei kantanut asetta. Mm. Ja siellä hänen kenttäkeittiönsä oli Riihimäen rautatieaseman puistossa. Mutta eihän meille kelvannut ne kokin ruuat. Sotamies kukaan ruuat. Kaikkea me syötiin siellä ruokalassa. Mutta kun siellä ollaan, niin sinne tulee eräs aktiiviupseeri, rykmentin huoltopäällikkö, aktiiviupseeri, hirveän vihasena. Missä täällä on neljännen komppanien päällikkö? No minä nousen sieltä sitten säikähtäneenä ylös ja siihen jää minun syömiset. Tulkaas katsomaan, mitä täällä on tehty. No minä pahaa pelkäsin. Kokki oli aamulla keittänyt vetelän kaurapuuron. Kellekään se ei ollut kelvannut, niin se mätti toista 100 litraa kaurapuuroa sinne suureen kannukkapensaaseen. Mutta maa oli sen verran viettävä, että ei se puuro kestänytkään siellä, vaan se niin kuin laavavirta meni kohti viemäriä ja toistakymmentä naista ympärillä huutamassa, armeija haaskaa, armeija haaskaa. Siinä minut haukuttiin. Ja ajattelin, että ennen missä tahansa muualla kuin täällä ihmisten haukuttavana. Kyllä. Ja kun menin sinne majoituspaikkaan koululle, yksi tuttu upseeri huutaa yläkerroksen ikkunasta pohjoiseen Falkenhorstin komentoon. Se tuntuu upealta. Joo. Sieltä lähdettiin Lappiin, taikka sinne ylös. Niin, Jäämeren rannalle kalastaa saarnaa. Joo. 14. päivä meillä oli rintaman vastuu kalastaa saarnalla. Otimme vastaan saksalaisilta asemat. Ja siellä rykmentti kävi kovaa sotaa siellä. Me oltiin siellä syksyyn. Meidän komppani siirrettiin ensimmäisenä melkein sieltä pois Kiestinkiin. Kuvaava on, kun siellä Kalli tuntureilla tykkitulen alla koitettiin hengissä kestää. Rykmentistä sen 3 kuukauden aikana kaatui 106 miestä, haavoittuneita 500. 41. Niin, joo. 500, nämä luvut on rykmentin lääkärin antamia lukuja. Minä nimittäin olin siellä Kiestingissä silloin. Ja niin, mutta tämä oli siis kaikki siellä Jäämeren rannalla. Joo, päätä. Joo, Jäämeren rannalla, joo. Sitten Kiestingiin mentiin ja siellähän oli silloin marraskuun sota oli hyvin kova meillä. Meidänkin 2 pataljonasta siellä, niin upseeritappiot oli 25. Sitten minun elämässäni tuli hieman erikoinen vaihe. Kun siellä hiljeni sota, tarvittiin miehiä, joilla oli tuntemusta Raja-Karjalan murteeseen ja semmoiseen touhuun, niin minut siirrettiin sieltä Kiestingistä Itä-Karjalan sotilashallintoissa. Minä olin lähes vuoden valistustoimiston tehtävissä ja valistustoimiston päällikkönä Äänislinnassa. Ai jaha. Se oli myös monivaiheinen juttu. Joo. Ja sitten kun Raja-Karjalassa Suistamolla oli suuri alue, että siellä ei ollut yhtään pappia, niin sitten minä olin siellä. Minut vapautettiin, tuomiokaupi tuli anoa minut siviilitehtäviin ja minä tulin 44 Virolahteen kappalaiseksi. Ja tässä oli tapahtunut sellainen muutos, että vaimoni ja
lapset olivat iloisia, kun vappuna päästiin Virolahdelle. Olot oli siellä sentään hyvin rauhalliset. Mutta 2 viikkoa ehti koti olla pystyssä, kun alkoi se iso rähinä. Ja perhe jälleen evakkoon. Minä jäin Virolahdelle. Olin siellä sellaisen IS-porukan päällikkönä ja jahdattiin desantteja. Ja sankarihautauksia oli pitkin kesää paljon. Se oli hyvin henkisesti raskasta aikaa siellä. Mutta tässä oli käynyt sodan tässä vaiheessa, tai jo vähän aikaisemmin, semmoinen, että kaikki upseeritehtävissä olevat papit irrotettiin niistä upseeritehtävistä, koska pappeja tarvittiin sekä rintamalla että kotirintamalla. Ja minä pääsin lähelle virolahtelaisten tuskaa ja ahdistusta, kun rauhan merkitsi siellä 11 kylän ja 2000 ihmisen kodin menetystä. Ja ne kauniit monet maisemat jäivät sinne rajantaan. Kyllä. No niin, se varmaan oli hyvin raskasta aikaa sen 44, kun Virolahdessa muun muassa kaatui hyvin paljon, kun katselee niitä sankariristiä, niin silloin loppusodan vaiheessa niin on kaatunut hyvin paljon. Sinä olit siellä siunaamassa hyvin monet sankarivainoja. Olin. Toisaalta olin huolissani myöskin siitä, että kuinka kävi niille ja 14 miehille, joista monet olivat mulle tulleet erittäin läheisiksi. Ja kyllähän sielläkin sota monta ystävää vei. Palatakseni vielä niihin IR-14 vaiheessa kokemiin tilanteisiin. Saksalaisten kanssa yhteistoiminta oli hyvin erikoista. Meidän pataljoonan komentajamme Mauri Heino, hyvä urhea ja taitava upseeri, ei osannut saksaa oikein yhtään, mutta mulle saksan kieli oli sentään koulu- ja opiskeluajalta tullut aika lailla tutuksi. Ja missä tahansa tarvittiin yhteyttä saksalaisiin, niin silloin minua odotti aina tehtävä. Ensimmäinen tehtävä oli heti Rovaniemellä, jonne junakuljetuksessa päästiin, niin minut määrättiin rykmentin kuljetuspäälliköksi matkalle 529 kilometriä Rovaniemeltä Liinahamariin. Mulla oli auto käytettävänä ja pikkuinen semmoinen episodi. Saksalaisilla oli semmoinen sääntö, että vasemman puoleista henkilöauton ovea ei saanut käyttää ollenkaan. Siis sieltä ei päässyt vahingossakaan ulos, koska siinä lähetit, moottoripyörälähetit ja muut kulki. Enhän minä sitä tiennyt. Minä satuin menemään vasemmanpuolisesta ovesta ulos liikenteeseen. Kyllä se nosti se kuljettaja sotamies mulle kovat metelit saksaksi, mutta sitten minä selitin hänelle, mitä merkitti ne 2 ruusuketta minun kauluksessani, että olehan poika vähän siivomi. Ja silloin se säikähti ja antoi mulle levyn suklaata rauhan merkiksi. Ja hyvinhän se kuljetus meiltä meni. Meitä ei pommitettu yhtään niin kuin joitakin muita kuljetuksia pommitettiin. No se oli pitkä taiva. No Ivalossa vähän aikaa levättiin. Saariselän ohi ja sinne. Joo. Ja tiet oli aika huonot. No ei ne niin huonot ollut. Mutta hiekkatiet. Hiekkatiet. Sitten oli hyvin mielenkiintoista lähteä marssimaan rajasta. Sattui siinä. Siellä oli... Me olimme semmoinen vaeltava lauma, ei siinä mitenkään juhlallisesti marssittu. Jokainen omaa tahtiansa vaelteli. Se on se todellinen vaellus. Ja ne, jotka kerkisivät joka paikkaan, niin siinä oli vahva linnoitusketju siinä heti rajan itäpuolella. Ja siinä tien varressa oli Toot-järjestön työvelvollisten hautoja. 12 miestä oli edellisenä päivänä haudattu siihen. Ja me ihmettelimme, että mistä nämä työvelvolliset on, miten ne on tähän kaatuneet.
Pojat kertoi myöhemmin sitten, kun siinä oli yksi iso bunkkeri, jonka lattia oli, siellä oli kellari alla. Mm. Ja siellä oli joukkue venäläisiä, jotka sieltä sumun säällä tuli esille ja teki pahaa ja meni taas sinne. Joo. Jälkeenpäin pojat kertoi, että se oli kumman ontto se lattia, kumiseva. Eikä he tiennyt, että he venäläisten päällä käveli siellä. Joo. No sitten saksalaiset lopulta selvisi, että mistä ne aina ilmestyy, kun haamut sinne tekemään pahoja. Oli tehty välilattia. Niin, aivan niin. Heti kun päästiin sinne etulinjaan, niin minun komppania irrotettiin siitä pataljonasta ja minä joudun 8 kilometrin päähän erilleen omasta pataljonasta. Ja kyllä siinä vähän semmoiset huolekkaat mietteet oli. Ensimmäinen käsky, jonka minä sain saksalaisilta. Saksalainen lähetti, tuli mun luokseni ja hänellä oli kirjallinen käsky. Saatettava kaikkien alaisteni tietoon, korporaali se ja se. On itse haavoittanut itseään pelkuruudesta kenttäoikeus tuominnut kuolemaan ja kuolema tuomio pantu täytäntöön. Saatettava kaikkien alaisteni tietoon oli siinä viimeksi. Minä ajattelin, jos minä näille Turun jermuille rupean tämmöistä käännöä, niin siitä ei tule mitään. Minä panin kaminaan sen koko käskön, enkä puhunut kellekään mitään. Joo. Mutta ajattelin sellaista asiaakin. Mm. Ei ne kaikki Turun jermut ollut oikein innostuneita koko sotaan. Minun taistelun lähetti aliupseeri, niin tuli tällä matkalla minun luokseni ja sanoi, että olisi kahden keskistä asiaa. No mitä? Tuolla 3 miestä. Minä kuuntelin, kun ne suunnitteli. Jos päällikkö vie miehet pahaan paikkaan, niin se ammutaan ja lähdetään karkuun. Kovaa tekstiä. Mulle tuli kiire tulla tuntemaan nämä 3 miestä. Ja yhdestä nimenomaan huomasin, että koskaan se ei katsonut silmiin, kun minä jossakin vartiopaikalla tätä muualla tapasin. Ei no, koskaan. Muut ajatukset mielessä. No silloin oli ehkä paha omatunto. Joo, kyllä. Ennen pahan paikkaa minä ehtoin monta kertaa, mutta sota on sota, mutta ei sitä laukausta kuulunut. Sota on sota. Siellä muuten meidän kukka, tämä kokki teki myös semmoisen tempun. Me oltiin semmoisella koukkausreisulla Kiestingissä, niin minä olin huolissani, kun ne toi meille ruokaa sinne korpeen. Siellä oli venäläisiä partioita liikkeellä, niin minä sitten, mulla oli vähän kyllä vekkulikin mielessä, niin kun ne oli ruuat tuonne ja kääntyivät paluumatkalle, minä sanoin, että onko teillä ehkä aseita mukana, jolloin tämä kukka sanoi mulle, ei mulla ole, mutta tällä kaverilla on. Joo. Siinä oli hänen turvansa. Kyllä. Joo. No sinä sitten tulit sieltä 44. Niin, no me lähdimme siis sieltä Kiestingistä, Jäämeren ääreltä Kiestinkiin syksyllä 44 lokakuussa. Me sai jo kapteeni ylennyksen, oli siitä kyllä hyvilläni. Mm. Siellä oli monta kovaa rähinää. Yhden jutun sieltä kerron, se on siksi poikkeuksellinen. Oli venäläinen motti, 2 päivää oli jo komppania venäläisiä ollut motissa. Ja sieltä tuli sitten, minä saksalaiset oli yhdellä puolella sitä mottia, me oltiin minun komppania toisella puolella. Minä menin yhteen 3. mottipäivän aamuna menin tapaamaan saksalaisia tai sattumalta tapasin ne ja mitä täällä tehdään. No me hyökkäämme tuonne mottiin. Minä sitten sanon, että siinä on miinutettu sua välissä, että te pääse siitä. Me oltiin saatu sen selville jo. Ja kun me siinä tämän saksalaisen kapteenin kanssa juttelemme, niin se SS-komppania oli siinä ympärillä niin kuin uteliaat koulupojat kuuntelemassa. Kukaan ei huomannut, että sieltä motista tuli 5 venäläistä samoille tulille. Se oli aamu hämärää ja ne joutui siinä vangiksi. Ja minä esitin kapteeni Wolfille, että nyt kuulustellaan heti niitä. Wolf sanoi, että minä kuulustelisin. Minä sitten sanoin, että minä en osaa venäjää yhtään. No heillä on yksi itäpreussilainen mies, joka puhuu venäjää. Mm. Se tuotiin tulkiksi. Ensimmäinen kysymys, jonka minä tein, oli se, että mitä varten te läksitte sieltä.
Niin miehet sanoi, liepa nietu, ei ole leipää. Ei ole leipää. Niin. Niin minä esitin Wolfille, että lähetetäänpäs pari miestä takaisin sinne mottiin, annetaan niitä leipää ja koitetaan, mitä sitten tapahtuu. Mm. Wolf kauhistui tällaista ajatusta, se on ankarasti kielletty. No. Minä piin pääni ja kun vähän aikaa riitelimme siinä, hänellä oli yhteys oman Patangan komentajan puhelimitse. Niin. Niin hän ilmoitti, että täällä on suomalainen upseeri, joka vaatii, että sinne pitää lähettää leipää niille. No tuli pitkä hiljaisuus ja sitten sieltä lopulta tuli lupa ja sinne lähetettiin kaksi lavkeemana, kun sitä ryssää takaisin. Mm. Molemmilla näkkileipäpaketti kainalossa. Tämä tapahtui aamulla 7 aikaan. 11 mennessä oli koko motti valunut sinne saksalaisten luo. Ja se kulki nimellä näkkileipämotti. Leipä tekee tehtävänsä. Aivan niin. Joo. Ja se pikku juttu vielä. Siellä oli suomalainen yhdysupseeri, yksi luutantti Lyders. Hän oli Maahero Mannerin vävy. Mm. Ja Lyders jälkeenpäin kertoi, että hän sanoi sille niiden komentajalle, että suomalaiset tekee aina näin. Kyllä. Joo. Siellä on muuten, puhut äsken, että miten paljon sinne kaatui, niin mä viime kesänä olin Petsamossa, tai Kiestingissä ja Petsamossa siellä, niin siellä on valtava muistomerkki, ja siinä lukee, tälle alueelle on haudattu yli 70 000 sotilasta, venäläistä, saksalaista, suomalaista, tataria ja keski-eurooppalaisia. Kyllä se pisti hiljaiseksi. Niinkö? Valtava muistomerkki. Ne on isolla alueella. Missä se on? Petsamossa. Ai Petsamossa. Joo, minä kävin viime kesänä Liinahammarissa ja menin Liinahammariin sieltä Norjan puolelle ja Nikkelissä ja siellä. Ja ne ihmetteli kovasti, että miten me päästään. Mulla oli 47 henkeä siinä linja-autossa. Ai niin. Erikoinen reisu. Muistomerkki aivan vähän väliä, niin kuin tiedät, mitä siellä suoalueilla. Ja Rukajärveltä mentiin ja sieltä mentiin sitten Karhumäen, kaikki ne kierrät. 7 päivää. Vai niin. Kyllä sota on ikävää. Onhan se kova. No niin, no sä kerrot sitten, miten sä tulit siviiliin. No minä tulin siviiliin. 44. 44 vappuna tulin Virolahteen ja minä olin silloin siviilissä jo. Joo, joo. Ja ensiksi sain määräyksen Suistamolla ja sieltä pääsin sitten. Virolahtelaiset kappalaiseksi ajattelin Tuomisalo, joka oli VT-kappalaisena. Manu Kuokka Raviolta otti minut kyytiin kerran, juuri kun minä olin Virolahteen tullut. Manu sanoi mulle, kun minä olin sen hevosessa jonkun matkaa istuin, niin sanoi, että ei myö olisi sivua huolittu, mutta kyllä myö nyt sivut pietää. No niin, mitä annat lausuntoa nykyajalle? Sen mä tiedän varmasti, että, tai uskon, että sotaa, kun ei kukaan näkisi. No niin. Ja niitä kärsimyksiä, mitä me ollaan nähty, mutta sinulla on niin hyviä loppulausuntoja, että mä olen ikionnellinen, kun olen saanut haastattaa sinua ja mikä ihmeellisintä, niin kohta ensi vuonna on 50 vuotta, kun sinä viihit meidät. No niin. Me ollaan vielä naimisissa ja sitten sinä olet 90 vuotta täytät nyt piakkoin. Marraskuussa. Että se on pitkä ikä ja paljon kokemusta. No kuule, erään haluan näyttää sulle. Tässä on Suistamon kaatuneiden muistojulkaisu. Suistamolta kaatui 352 miestä. Minun kompaniasta kaatui 69. Jokaisesta miehestä elämäkerta. Olen erikoisesti yrittänyt selittää kaikkien kohdalla heidän viime vaiheensa. Minä tein kymmenkunta vuotta tätä kirjaa Suistamon
se suistelun seura sen kustansi ja siitä hyvästä minusta on kutsuttu suistelun perinneseuran kunniajäseneksi. Samanlaisen muistoteoksen olen tehnyt myöskin Virolahden kaatuneista. Niitä on. Joo, minulla on sekin. No niin, se on minun. Erittäin arvokasta tekstiä. Joo, minun osuuteni siinä, että yritetään tallettaa se, mikä tässä on kalleinta ollut. Kyllä. Nyt on hyvä lopettaa. Ja tämä on kalleinta tekstiä, mitä tämä menee arkistoon, kun vuosien päästä nuoriso kuuntelee näitä kasettia, niin kuule Lauri, minä kiitän sinua kovasti ja toivotan terveyttä ja hyviä päiviä. Aurinko nousee idästä ja sehän häipyy tuonne länteen, mutta nyt on tullut kaunis ilma ja tosiaan olen iloinen ja kiitollinen, että olen saanut tulla.